Niin on kaksi tällaista liian. Vittu, tähän menee. Kun toi kuuluu kaksi kertaa. Älä nyt yritä. Se meni niin suunnittelemien mukaan. Vittu, kun toi kamera oli just silleen, että mä näin vaan sun eturenkaan, kun se kopsetti tuon kiveä. Eturenkaat. Niin. Miten tää on mahdollista? Mä mietin vähän samaa. Miten? Mä näpäytin jarrua, niin sit sen tippu saatana tohon välikköön. Miten toi tuot saa? Sen mä testaan. Jos sen sais silleen niinku... Ootas. Jos sen sais niinku tästä pystyy... Oho, ei pakkia. Oho, ei pakkia. Älä nyt... Ei! Ei vittu. Kaksi, viisi, kuusi tämäkin. Varmaan tietä pitkin. Vittu sinne vaan saada. Oikeesti kun... Ekan puhun ympärille. Uiperi. Ei se pysyy. Sä pysyy pyörillä. Ehkä se kaksi sekuntia. No nyt mentiin. Hyvin pyörii. Hyvin pyörii. Niin pelin omista. Kunnon volttia. Se on järjettävän hienoa volttia. Sä näette muuten aika jännää, että mitenhän se lähti tolle. Älä kaadas. Se oli noppet. Ei sillä kauan nokka tuhisu. Nyt ei kyllä saa enää kaata. Hajoo kohta. Mä oon 206 damage. Oh my fucking god. No? Sä sanoit hajoo kohta, niin puoli sekuntia myöhemmin 350 damage. 264. Tää jää tähän. En tää on vielä syr. Tarpeeks vauhtia, niin kyllä se meni. Heti kun sä sanoit, että eihän tää edes jyrkkä, niin tää lähti jo pyörimään. Pitäisikö sä saa tällä niinku pystyä? En tii. No jää tolla tyylillä. Miten on vittu mahdollista? Ei saatana.